Jotta morjes, morjes, sehän on maaliskasi kaksi tässä jälleen kerran, morjes. Ja tää on Wolfenstein. Mä en tiedä miksi mun pitää tämän pelin nimi aina sanoa näin, mutta mä vaan teen niin. En tiedä, se on semmonen jännä juttu. Ehkä se on henkilöheikkoutta, en tiedä. Mutta, mitä tässä mä muistelen, että viime kerralla me jäätiin suunnilleen sellaiseen kohtaan, että tulee tämmönen välivideo. Ilmeisesti ilkeät saksalaisherrasmiehet ovat laittamassa jotain antenneja pystyyn, ja se ei meidän tuuhea tukkaiselle sankarille me oikein kelpaa. Ihme tietenkin keskeytään näitten puuhat. And why are you talking English? You are the Germans. Mä luulen, että teillä jotain oikoses siinä, että yleisesti ottaen se on paha juttu, jos sähkölaitteet lyö kipinää. Toki voi olla, että olen väärässäkin, mutta no yleensä. Onko se langaton puhelin? Ainakaan minkälaisia piuhaa tohon ei mene. Mitä? Milloin tää nyt on niin kuolevina? Joku 40 jotain luvulla, niin... Langaton puhelin! Härkyyd! Näillä on kaikkea mäheitä, mitä ei niinku oikeasti tuohon aikaan ihan selkeästi ollut. Oot sä nyt kaveri vai et? Ei näy vihreätä väriä. No nyt näkyy! BJ, the Nazis just powered up on radio tower. We need to take it out. No... Tehdään sit silleen. Viimeksihän mä taisin tähän oikein vähemmän miehekkällä tavalla kuolla. Pitääks tää nyt paskoa? Cover me while I overload this equipment. As soon as I get started, Nazis will come pouring out, so be on your toes. Okei, niitä varmaan tulee paristakin eri suunnasta, eli... Assi, pihvi, yritän nyt sit mäyskyttää kaikki paskaksi. Antaa tulla! Siinä, voi helvetti. Ai vit. Kuka mistä? Sinä. No niin, äläpä nyt oo tommonen. Siinä teille runtua kansalle. No niin, sitten kun hitto, kun nämä aseet ei taivu tarpeeksi pitkälle. Olepa sinä nyt siellä ihan kunnolla. No voin pentelee. Minkä takia, siis... Helkarin jämänatsit, onko nyt ihan oikeasti pakka ollut tähän joku näin vaikea systeemi? En halua kuolla nyt, hei. No, sepä äärimmäisen mielenkiinnosta, ottakaapa runtua, jätkät. No niin, sit niitä on sielläkin. No, hyvää päivää teidän kanssa. Kylvetään nyt sitä kuolemaa näille ihan asenteella. Au. En tiedä, kuka tuon vinkas on juuri tuolla päästi, mutta se ei ollut mikään hirveä miehekään kuulemme. No niin. No, ai minäkö näin? Voisin vaikka väittää, että en nähnyt, mitä se tapahtui, mutta... Tossa oli ilmeisesti granaatti, jep. Asi pihvi, elikkä nyt mä olen ihan sit selkeästi nähnyt, miten tuo homma tapahtuu. Mulla ei ole mitään havaintoa, miten, mutta... No. Okei. Okay. Kuka teistä nyt se riehuu vielä? No niin, asia pihvi. Sitten mä haluan... Älä nyt yritä väittää, että huikaseva kirkasotsainen tuuhe ja tukkainen amerikkalaissoturi jäi tommoseen kuoppaan kiinni. Aivan älytöntä. Kummastuttava ajatus kerta kaikkiaan. No, mut ei se minkään. Touhoillaan nyt esit eteenpäin. Onks tää... No, se on suljettu. Niinpä tietysti. Tääkin ovi on ihan selkeästi... Mennäänkö me tästä talon läpi? Ei nyt näytä mitenkään hirveän lupaavalta. Tänne! No niin!
Ei, nyt on tää tutulta. Mähän oon kulkenut täältä. No eikä... Mene sit ilmeisesti takaperin vielä. No ottakaapa siitä runtua, jätkä. Oi! Noni. Noni, sehän meni kivuttomasti. Hittolainen, tää on hyvä tää maila. Tää on jotain ihan kipeätä tän... Noni, nyt jos mulla olisi joku lemmiksen tunnari, niin aivan taatusti miksaisi sen tuohon taustalle. Mulla ei kyllä mitään muistikuvaa, millainen tunnusbiisi lemmiksissä oli. Oliko sinne minkäänlaista, vai onko se semmoinen, mikä vaihtui vielä mahdollisesti jokaisessa pelissä? Noni. Hei! Nyt alkaa olla aika mauton, loppuu tommonen väistely. Ah, loistavaa. Hyvä. Sitten tossa on varmaankin jätkillä ammuksia, niin mä saan siitä vähän kerrottu mun Uber-mailaan takaisin tätä runnunantokykyä. Elikkä mä tässä varmaan tonne mennä, elikkä... Tässähän oli varmaan jossain... Tässä! No niin! Paitsi että... Perse. Elikkä mä haluun tonne, mutta... How do I... No niin, ei mulla muuta. Tää on taas näitä, kun mä rupeen jäätämään ja miettimään asioita aivan liian monimutkaisesti, niin tota, miten mä pääsen tuohon talon sisälle ja... Ja hetken, nyt sä haluat mennä tänne. Right-o. Aa, tännekö? Mut ei tää aukee. Mut tää aukee, no niin. Ah, hei vaan, kyllähän mä nyt siis tämän tiesin, kunhan nyt vaan muuten jääden ihan kummallisia. Ja... Sit... tonne päin. Bejolkensi! Mä en tiedä, mitä toi tarkoittaa, mutta ilmeisesti jonkin sortin... festarit kyseessä. Hei! Tää ei aukee, mutta tää varmaan aukee. Ei, mutta tuota mä tulin. Mihin mä haluun mennä? No siis... Nyt juman kautta. Nyt tää peli niinku hämää minun ihan urakkalle. Jos mä kerran tulen tosta ovesta tähän tilaan, niin minkä takia mä en voi silloin niinku spawnata suoraan tähän, että mä niinku tietäis, että mä tulin tuolta, mut ei, sen se on, mut viedään nykyään ihan eri oven eteen, minkä läpi mun oikeesti pitäis jopa mennä, jolloin mä luulen, että mä tulin siitä jostain mystisestä syystä läpi, ja en mä tiedä, ehkä mä oon vaan astetta tyhmempi jätkä, mut niinku joku roti nyt tähän hommaan. Ja itse asiassa muuten vasta tajusin sellaisen hienon tuolla muuten kultaa. Siellä ekan radiotornin juurella siellähän oli joku toinen informahoon, minkä mä sitten ilmeisesti unohdin poimia. Mä muistan kyllä katsoneen niistä päin ihan suoraan tossa, mutta jäi sitten poimimatta. Että hyvihän se meni. Tuleekohan niitä lisää sieltä? No, tietystihän niitä tulee lisää sieltä. Siellä kuulosti olevan joku lakupaavikin vielä kaiken lisäksi paikalla. No niin. Tulepa nyt. En mä tiedä, pitäkää tunkin. Ehkä minua ei silleen niinku ihan oikeasti kiinnosta. Onks meillä täällä mitään siistiä? Radio station. Mä haluun sinne. Noni, no eeppistä. En mä näitäkään sieltä turhaa reuhaamaan. Toki se jännä homma, että mä ilmeisesti tulin tuolta, mutta onko täällä sit mitään? No eipä muun muassa, paitsi jos mä saan ton rikottua. Mutta ovi on silti kyllä teljetty, että no, pitäkääpä tunkkinne. Kettu, tää on roof! Nips, nips. No. Nips, nips. Hito, tää on kyllä. Siis tää on niin paras ase. Siis ei voi olla parempaa. Onko siinä meillä informatiunia? Noinkohan se kuoli jo. Läp! Eikö näillä nyt mukaan oikeesti oo
Voi perse, mun pitää näkeen ottaa se köykäsempi maila nyt sitten käteen, koska näillä on taas näitä paskoja mailoja vaan täällä. Höh, ja hitsin vitsi. Ai. Sä viime hetkellä vasta huomasin, että siellähän muuten oli tommonen, jonkin sattuneen KK-pitsakin siellä suoraan eessä. Hitto, kun mä oon fiksu jätkä. Niin. Mikä ihmeen sniper? Kuka missä? Aha, niin sinä siellä, no niin. Wei! Vieläks joku jossain, joka haluu haastaa mun kanssa riitaa? Mulla on kyllä niinku keskimäärin luoti per jantteri, että... Että, hörp. Nips, näp. Noni, siitä teillekin. Oliko se? Ei ollut se. No onko se? Nyt voi hyvä helkkari kakkonen. No niin, sehän se oli. No niin, sit tankataan vähän hörp. Toi mennä nimeä teho silleen ihan kiinnittävästi tuo asehönkä boosti. Ja tässä on nyt ilmeisesti niinku vois päätellä, että on tommonen rajoitinkenttä, jossa no siinähän se on. Tonk, mennään nyt. Yritä. Jodi. Kivasti meni paska. Hetkinen. Sä ei halua, että... Noniin, suoja pois. Noniin. Kivasti se meni. No okei, sinne ei tietenkään päästä taas. Noniin, kuolehan. Noniin, kuolehan se. Joo, heti kun mun rupeaa hajoamaan, että eikö se meinaa kuolla, niin saman tien jätkä tipahtaa. Niin joo, ja mun piti vaihtaa siihen kevyempään mailaan. Tähän. Taistelu jatkuu heti, kun se on raavittua kutia vaan enää. Noniin. Mulla oli taas tämmönen taistelun enää menos siinä, että niinku, se on jännä homma, että aina kun on silleen kutkuttava jännittävä tilanne, niin eikö mitään, nenä rupee kutiamaan. Se on syvältä. Dynk. Mä haluan tonne. Mutta kuinka minä ammun verkko? How do I shoot web? Siitä saa hörppyä. Ahaa! Tombs of power! No niin, hyvä, sellainen saatiin ja... Sweet. Ja sit no hitto, kun mä säikähdin se jotain hönkiä seinällä. Mut ei, se olikin vaan perushyytelö, mikä tuolta... Tankkaushyytelö. No niin. Wow! Mikä olet sinä? Hei, sissihirviö, nyt lopeta! Okei, hyvä, niitä ei tullut sen enempää. Onko se oikeasti joku bondaken nahka? Tissi. Kyllä. Out of bullets! Yes. Yritäpä nyt kuolla vaikka pois. Saving game. Sit mä haluan ilmeisesti tonne, mutta onko tässä muuta kivaa? Locked. How about you? It is locked also, yes. So we don't... No. Hui, helkutti. Ei ole hyvä tämä nyt. Mennähän nyt paskaksi siitä. Jokohan olisi mennyt paskaksi. Hyvä, meni. Loistavaa. Hei, näytän tippuva ammoa vaikka kui helkutisti. Splendid. Kerrassaan splendid. Onks mulla... No mennään nyt tällä sit vaikka toistaks. Joink. No. Mä en tiedä mitä mä oikein ajattelin, kun mä tän oveen lähden forsettaa. Häh? Ei täältä minnekään mennä. Onks täällä mitään mä heetä?
No siellä jonkun verran aseistusta arvostan. Mut sit ilmeisesti mä haluun tähän suuntaan.